Hei! Oikein mahtava joulutervehdys meiltä täältä postista. Vielä sinullakin on muutama päivä aikaa varmistaa, että sinunkin joulutervehdyksesi ehtivät ajoissa perille. Me postilaiset autamme sinua saamaan juuri oikeat paketit oikeaan kohteeseen. Painavatkin sellaiset ja säästä riippumatta. Et hän halua unohtaa yhtään sukulaista. Ei sitten tarvitse kuunnella sitä s**tana naljailua. Painu nyt vittu tonttu s**na p**uun siitä senkin s**na p**uun tonttu p**uun mitä p**kaa.